Mikä ukko siellä tuolla keskellä saatana inaaria tuolla luovolla joku heitteleepi tuolla saatana pelastuspuku päällä. Mikä ukko siellä oikein on saatana? Joku siellä on kalalla perkele. Mikä mies tämä oikein on? Mikä mies täällä oikein keskellä järveä? Minä oon haaksi rikkoutunut 2 viikkoa sitten, vaan en oo saanut vielä mitään syömistä, kun täällä ei kasvakaan mikään, eikä ole lintuja ollut. Ja yrittänyt kalastella tässä, mutta huonolla menestyksellä, niin ei tässä oo tässä järvessäkään kyllä mitään kalaa, että on nälkäkuolemaa tähän tullut. No eikö ne kaverit sinua ottanut mukaan vai? Ei, ne sanoo, että saat jäädä tänne. Jaa, Ne sanoo, että ootko ne teki hankala mies sitten, kun ne... nähtävästi on ollut sitten, että ne ei. Ja sitten kun sitä evästä oli vähän siinä lailla. Joo. Tässä ei tosiaan viljelyksiäkään kannattanut suunnitella, kun tässä ei kunta tässä kivikolla kallaa. No on siinä marjoja, jotta mustikkaa vähän se. Ei tässä ole yhtään mustikkaa. Tässä on variksen marjoja on muutama kappale, vaan ne minä oon jättänyt pahan päivän varaan. Ja ei syö kalaa. Ei oo yhtä, ei nykyään vielä. Joo, tuli puita pikkusen näkyy, kuitenkin tuolla kalliolla ole. Siinä on noita pelastin siitä laivasta, mitä oli meillä puita. On tämä huono. No vieläkö nää siihen jäät vai lähetkö nää mukaan? Saatankat mä täällä olla, jos kerta ei kelepaa kyytiin. No jos minä illalla haen. No hae illalla.